ollaan oltu viettämässä täällä Lailan syntymäpäiviä. Ja tervehdimme sinua, Laila, Jumalan sanan sanalla ja onnittelemme sinua. Jesaja kirjoittaa siellä, että sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Saako taivaan Isä sinua näin tänäkin päivänä kohdata juuri sillä tavalla, mitä tarvitset. Ja rukoilemme ja pyydämme, että pikaista paranemista sinulle toivomme. Minulla on vielä täällä Hilja Aaltosen kaunis laulu, jossa hän sanoo näin. Onko totta, mitä kuulin, että heikko armahdetaan? Onko totta, mitä kuulin, oikein syliin suljetaan? Onko totta, mitä kuulin, että täynnä rakkautta tulet luokse, etkä hylkää milloinkaan? Onko totta, mitä kuulin, kuolit syntiemme tähden? Onko totta, mitä kuulin, kaiken anteeksi nyt saa? Onko totta, mitä kuulin, että annat mielen rauhan nähdä uusin silmin tätä elämää? Onko totta, mitä kuulin, että köyhät aateloidaan? Onko totta, mitä kuulin, oikein juhliin kutsutaan? Onko totta, mitä kuulin, että pieni ihminen saa viettää kerran juhlaa kanssa kuninkaan? Rukouksin sinua, Laila, muista ja siunaten.